Joo, mä oon Pia Lindholm, nuoriso-ohjaaja Falkulan kotieläintilalla. Eli ihan Helsingin kaupungin nuorisotyöntekijä, ja Falkulassa me tehdään täällä eläinavusteista nuorisotyötä. Ja tämä makeeponi tässä takana, näkyykö se sieltä, niin se on niin kuin mun lähin ja rakkain työkaveri. No hyvä, että on makeekin nyt esitelty. Miten nyt tässä on reilu kuukausi ollut tämmöistä poikkeustilannetta koronan myötä, niin miten teillä Falkulassa muuttui työ? No mehän ollaan samalla tavalla suljettu kuin kaikki muutkin nuorisotalot, eli nuoria ei pääse eikä myöskään sitten yleisöä sisätiloihin katselemaan eläimiä. Eläimet on tietysti hoidettava ihan samalla tavalla kuin ennenkin, ja niiden päivärutiinit pidettävä hyvinkin samanlaisina. Mutta sitten nuorisotyö on siirtynyt verkkoon. Et me ollaan yritetty sitten keksiä kaiken näköisiä keinoja pitää nuoriin yhteyttä muuten kuin fyysisesti. No minkälaisia keinoja te olette nyt kokeillut? No meillä on aika pitkään ollut käytössä Instagram. Ja nyt ollaan sitten tehty sinne erilaisia live-lähetyksiä. On ollut ponilivejä ja kanaliveä ja lehmän synttäreitä ja muuta sellaista, mihin nuoret voi sitten osallistua, vaikka eivät pääse tänne tulemaan fyysisesti paikalle. Ja sitten tietysti WhatsApp-ryhmiä meillä on ennenkin ollut jo omille nuorten ryhmille. Sitten on ponikerholaisille omia ja pojille omia, että siellä pidetään sitten yhteyttä niihin ryhmiin. Mistä teillä on syntynyt ideat näihin Instagram-liveihin, mainitsit kanaliveä ja muuta, niin mistä ne on lähtenyt? No me ajateltiin, että haluttaisiin kuitenkin, että nuoret näkee sitä elämää, mitä täällä edelleen eletään, ja näkevät niitä rakkaita eläimiä ja jotenkin pääsee osaksi niiden eläinten elämää, vaikka eivät saakaan nyt sitten tänne tulla paikan päälle. Niin sitten on pyritty näyttämään kaikkia eläimiä sitten sen Insta-liven kautta. Ja sitten samalla saavat kuulla meidän ohjaajien töpötyksiä. Miten teidän Insta-livet on sujunut? Miten ne on mennyt? No aika kivasti ja sillä tavalla, miten sen sanoisin, aika spontaanisti niitä on sitten keksitty niitä aiheita. Tietenkin meillä vähän tämä tekniikka ja kalusto on aika silleen huono, että vähän ehkä teknisiä ongelmia välillä tuolla navetassa ei sitten kuulu kunnolla, mutta muuten on mennyt kyllä ihan hyvin ja nuoret on ollut siellä hyvin paikalla sitten, että ollaan saatu sitten kontaktia nuoriin sitä kautta. Onko sun kokemus se, että ne on sellaisia nuoria, kelle teot ja eläimet on tuttuja, vai onko he ihan uusia? Osa on tuttuja. Ne, ketkä siellä eniten kommentoi ja kyselee, niin on kyllä meidän vanhoja tuttuja ja haluavat sitten, että rapsutamme eläimiä ja teemme. He lähettää terveisiä ja me sitten tehdään eläimille sitä, mitä he toivoo. Mutta on siellä selvästi sellaisia ihan uusiakin kävijöitä ollut sitten mukana. Toivotaan, että sitten kun olot palautuu normaaliksi, niin sitten hekin tulee tänne paikan päälle. No mitä sä ajattelet, että mitkä on nyt niin kuin suurimpia eroja niin kuin tässä poikkeustilanteessa nyt sun tekemässä nuorisotyössä versus se, että onko se tavallaan se suhde nuoriin tai asiakkaisiin jotenkin erilainen nyt? No onhan se erilainen, kun ei päästä yhdessä tekemään, että tällä se kuitenkin se toiminta perustuu siihen yhdessä tekemiseen ja ihan semmoiseen dialogiin luontevampaan vuorovaikutuksen kuin mitä sitten joidenkin laitteiden välillä, niin kyllä se on. Ja niihin yhteisiin elämyksiin sitten, mitä niiden eläinten kanssa tulee, niin kyllähän ne jää sitten aika ohueksi. Minkälaista palautetta teillä on tullut nuorilta nyt tästä poikkeusolojen toiminnasta? No ihan hyvää palautetta, että on kuulemma kiva kuulla sitten ihan meidän ääntä ja meidän juttuja, että ne on tosiaan ehkä vähän spontaaneja monestikin ollut ne lähetykset, niin niitä ei ole kauheasti etukäteen mietitty, mutta sellaistahan se on niin kuin normaalioloissakin, että ei niitä tilanteita käsikirjoiteta etukäteen silloinkaan. Että kyllä nuoret on tyytyväisiä ollut sitten, että ovat kuitenkin saaneet pysyä mukana tässä elämässä täällä ja lähettelevät eläimille terveisiä ja silleen näkevät niitä edes sitten ruudun välityksellä. No nyt kun ei kukaan tiedä kuinka kauan tämä tilanne kestää tai muuta, niin onko teillä nyt jotain sellaisia suunnitelmia, mitä te aiotte vielä tehdä? No on jonkunlaisia suunnitelmia tehty, ei ihan hirveän pitkälle vielä, mutta varmaan sitten täytyy alkaa kehittää semmoisia erilaisia verkkokursseja ja
tällaisia, mitä meillä nyt fyysisesti täällä olisi sitten eläinkursseja, niin niitä täytyy sitten siirtää jollakin tavalla verkkoon, että nuoret voi niitä suorittaa sitten etänä. No onko jotain sellaisia toimintoja, mitä teillä nyt on ollut poikkeustilanteessa versus niin kuin normitilanne, mitä sä ajattelet, että jää käyttöön sitten, kun tilanne tästä normalisoituu? No, ei olla vielä hirveästi mietitty nyt heppasyötämään puhelimen, mutta varmaan jotain tällaisia näitä live-lähetyksiä voisi lähettää sitten vaikka sellaisina päivinä, kun ei ole nuorten toimintaa, niin sitten vähän jotain. Ja en tiedä sitten onnistuisiko, jos saadaan niitä verkkokursseja toimimaan, niin että sitten voisi ainakin osa porukkaa osallistua jopa ihan etänä sitten niihin, jos ei ole mahdollista tulla paikan päälle. Jaha, nyt lähtee hihaa. Onko näillä ollut joku tyypillinen kesto näillä Insta-liveillä tai joku tavoite, mitä te olette ajatellut? No se on semmoinen noin puolisen tuntia. Se vähän riippuu siitä sitten, että aluksi mietittiin, että se olisi semmoinen 15 minuuttia, mutta tuntuu, että se on kauhean lyhyt aika sitten, että ennen kuin kaikki kerkee siihen paikallekaan, niin sitten se oli melkein jo ohi. Se, niin kyllä siinä on semmoinen puolisen tuntia mennyt vähintään. Pääsiäismunan etsinnässä taisi mennä 45 minuuttia. Onko tällaisia sisällöllisiä juttuja esimerkiksi sulla, mitä sä haluaisit toteuttaa tämmöisessä Instagram-livessä, niin jotain suunnitteilla? No lähinnä niitä kursseja ollaan mietitty, että miten niitä saisi sitten yhdistetty. Että me nyt ollaan pyritty, että joka live-lähetyksessä olisi jonkunnäköinen sellainen tiedollinen osuus sitten, että tulisi siitä kyseisestä eläimestä aina sitten jotain lajityypillistä tietoa nuorille sen lisäksi, että ihan niitä sen yksilön kuulumisia, niin sitten ollaan vähän jostain hevosen terveyden hoidosta, vaikka suun hoidosta puhuttu, kun eläinlääkärit oli käymässä ja vähän kengityksestä ja tällaisia. Mikä on sulle semmoinen niin kuin oivallus tai oppi, joka on nyt tullut tämän Instagram-liven myötä? No joo. No ehkä se, että sitten vaan rohkeasti lähti itse tekemään sitä, vaikka se tuntuu aluksi ihan hullulta ajatukselta lähteä höpisemään jotain. Tavallaan kun ei näe niitä kuulijoita yhtään, eikä voi tietää, ketä siellä on paikalla. Tietää, että ne on ne tutut nuoret, mutta sittenhän siellä voi olla ketä tahansa kuulemassa. Ja sitten, että ei tarvii jännittää sitä, että ihmiset saa siitä sitten sen, mitä kukakin saa.